Moikka vaan! Mä tulin tekemään nyt video tästä Skin Perfection-sarjan kosteuttavasta päivävoiteesta, koska tää on nyt viikon tuotteena, mutta tätä on kumminkin nyt tullut käytettyä jo reilu viikko, viime viikollakin jo. Niin tämän käytön jäljiltä pakko sanoa, että tää on tosi hyvä tuote ja mä tykkään tästä. Että mä oon käyttänyt tätä niinku aamuin ja nyt sit myös iltasin, että on saanut vähän lisäkosteutusta. Ja tää tosiaan imeytyy tosi nopeasti iholle. Ja tästä on tullut vähän sellainen fiilis, että se kosteutus näkyykin vasta vähän ajan päästä, että ei tavallaan heti, että tietysti kun se imasee sen, niin tuntuu, että ei tää ehkä niin hyvin kosteutakaan, mutta esimerkiksi aamuisin, kun on illalla laittanut, niin iho tuntuu tosi kivalta ja tuntuu, että se kosteuttaisi vähän niin kuin syvemmältäkin, joten on ollut tosi tyytyväinen ja jatketaan tämän kanssa. Kyllä musta tuntuu, että mun iho on jo nyt parantunut jonkun verran, mutta tietysti vielä on viikkoja jäljellä, joten sitä muutosta ehtii vielä tulla paljon lisääkin.